No niin, pitkästä aikaa videoa. Mitä ne kattelee? Miten kattelu on meneillään? En tiedä. Täällä on pikkasen tapahtunut asioita. Täällä on Everything's fucked up. Tää on putkiremppa meneillään ja... Oi Jeesus. No nyt... Mä en tiedä. 4 viikkoa on puuhaillut täällä kaiken näköistä ja... Ja... No, en tiedä. Tämmösiä ne laittelee tänne näitä tämmösiä uusia putkia. Putkia tuota noin niin. Sittenhän tulee niinku tossa noita punaisia viivoja. Siellä tulee joku katto vissiin kai sitten ja... Sitten jotain ilmanvaihtoa ja... Tommosia. Siinähän minä olen. Mitä täällä tapahtuu? Joo. Ja sama on. Sitten tulee niinku tuolta noin. Tää on ollut kaikista mielenkiintoista. Kun mennyt tänne näin, niin on tänne studioon mennyt. Tässä on vähän tapahtunut asioita, että on pitänyt... Mä nyt oon laittanut tän, kun nyt on viikonloppu, niin... Laittanut ton tolle, että tosta pääsee fiksusti jotenkin ohitte, mutta koska tänne on tullut tämmöset röörit ja suojattu tämmöisellä valkoisella jutulla. Näitä me ei ole laitettu, näitä valkoisia, näitä papereita, mutta nää niinku nää me ollaan sitten laitettu nämä tämmöset. Täällä nyt on tämmöistä muovia. Koska jostain syystä he eivät ole sitä mieltä, että heidän tarvii mitään suojata. Se on perseestä. Ja mä en tiedä, tuossa lähtee tuolta vähän se tuommoista möhnää. Mä en tiedä, mitä hitto on oikein puhannut, kun jos nyt pitäisi niin paljon vissiin tulla möhnää. Mutta... Sitten se menee tuonne keittiöön. Tätä kautta keittiö. 3 päivään ne ole tehnyt yhtään mitään täällä. Ja se nyt mua vähän vituttaa, että aikaa kuluu ja mitään ei tapahdu. Eikä tehnyt mitään muuta. No, en tiedä. Sitten ne on jostain syystä... Tää nyt on tämmöstä valitusvideo, mutta mä en tiedä minkä tähden ne esimerkiksi repi tän silloin joskus alkujen saatossa, niin repi tän muovin, kun mä laitoin tän muovin tähän näin. Tässä on nyt nää... Mitä se näin touhua? Tässä on nyt nää kaapit kaikki siirretty ja nää tälleen näin. On vähän valasta tuolla, mutta se menee, mutta siirsin noin, mutta sitten mä ajattelin, mä olin sen verran kiva, että lähtee sitten muuten irti tuolta. Ei ne mitään. Mä tässä pyörin, niin ne varmaan sen tähän. Sen verran kiva, että mä laitoin ton niille suojaksi, että ne McFuckin tuhoa mun aluetta ihan totaalisesti, niin tommosella paskapölyllä, niin... What the fuck are you doing? Joo. Niin repi ton tolleen noin niinku ihan jollain semmosella veittelöllä. Koko ton matkan, tossa nyt näyt toi, niin se piti sitten uudestaan teipata. Näin. Jostain syystä heillä on joku semmonen ihmeellinen fiilis, että ne haluu repiä. Ne oli repinnyt joskus, mä en tiedä mitä, mä en tiedä. Ehkä mä oon niin hölmö, että mä vaan tajua, että mikä logiikka tossakin on. Oho, joo. Ei kai siinä, tää on tämmönen ulinovideo. Ulinovideo.
Mitä sä haluat? Me haluaa täältä tämmösiä palleroita. Tää on tämmöstä herkkujen herkku. Lihapalleroita. Joo. Kova vauhti. Aina pitää mennä tonne. Mä en niinku ymmärrä, minkä tähän ei pitää aina mennä tänne. Tänne näin. Olohuoneeseen. Aina tuohon matolle syömään. Tosi omituista. No siinä ne vetää sitten poron, mikä kylkiluita ne oli. Hyviä. Nam nam. Joo. Ei kai siinä. Jatkuu kontinuus.